Ja nyt on vuorossa turhaa tietoa. Termiitit elävät 50-vuotiaiksi. Kun mä olin nuori, me käveltiin yleensä 50 kilsaa lumessa paljaa jaloin hyvälle puuapajalle toisin kuin te nykyajan nuoret. Kuulitte taas yhden turhan tiedon. Ja taas yksi turha tieto. Eskimoilla on yli 100 sanaa jäälle, eikä yhtään hei-sanaa. Ai, hei! Tässä oli taas yksi turha tieto. Ja nyt taas yksi turha tieto. Meritähdellä ei ole aivoja. Anteeksi. Ja... Tiedätkö, missä ranta on? En... Tässä oli taas yksi turha tieto.